pelkkää ruohoista liejua. Meidän on päästävä syvemmille vesille, sanoi Seppo. Minä keksin, mennään kalaretkelle. No niin. Kaverukset lähtivät etsimään vettä ja suuntasivat kulkunsa metsään. Mukaan he ottivat kaikkea, mitä kalaretkellä voi tarvita. Yhtäkkiä Makkonen huomasi keltaisen perskun. Katsokaa, kuinka minä pyydystän sen haaviin, hän huusi. Hän juoksi edellä, mutta kompastui kiveen ja humpsahti pois näkyvistä. Apua! Kuului huuto. Oletko kunnossa? Luru kysyi tiirailleen pensakkoon. Olen! Makkonen kailotti. Tulkaa katsomaan, mitä minä löysin. Katso. Seppo ja Luru kapusivat Makkosen perän alas kivistä polkua. Puiden lomasta he saattoivat erottaa kaistaleen auringossa kimmeltävää vedenpintaa. Salainen laguuni, Seppo julisti. Loistava kalastuspaikka.